Mulle haetaan nyt sijaista vanhempainvapaan ajaksi tammikuun alusta lähtien. Ja kyseessähän on tapahtumakoordinaattorin pesti. Me järjestetään Intolla vuosittain noin 70 tapahtumaa per vuosi. Ja se koko luokka on 10 henkilöstä yli 100 henkilöä. Eli aika isojakin tapahtumia päästään järjestämään, mutta onneksi näitä tapahtumia ei tarvitse järjestää yksin, vaan tukena on aina intolaisista koostuva tiimi. Tässä työtehtävässä on erityisesti hyötyä, jos sulla on kokemusta tapahtumatuotannosta, sekä lisäksi, jos sulla on hyvät organisointi- ja viestintätaidot, niin tämä työtehtävä voisi olla hyvinkin sun juttu. No mun mielestä parasta tässä työssä on ehdottomasti hyvät työkaverit sekä monipuolinen työnkuva ja semmoinen työnkuva, missä pääsee käyttämään luovuutta. Jos tää paikka kolahti, niin laita ihmeessä hakemusta tulemaan.